On aika ergonominen ampuma-aseen. Juoksen 3-4-5 meni tänne aidan päälle. Suin kerran. Peruna on kyllä ihan hullu tässä. Se ei ollut kato sen aidan, vaan sen mitä sä et meinaa nähdä, niin sen aidan takana se. Kaksi äijää siellä näkyy. Ei se on siinä pää holtun takana näkyy, siinä näkyy pää. Seisoo siinä. Hyvä rikko. Sillä M24 on. Se knokkaan niin. Voit kyllä nostamaan. Maisemareittejä niinkö? Kuulemma. Ah, droppiin. Äijät muuttaa droppiin, no niin, no niin, no niin. Mä katson sen elekään. Suojaa. Se on mitään jännä. Sitten heistä ei olisi joku mitään. Mä aloitin ton. Guubeitsetä, miltä edes kuulosta? Elää. Nyt sä paljastit. Jaa. Posi. Testasi, miltä tää uusi osa kuulostaa. Jaa, okei. Okay. Jaa, no. Kuu on kuu moi. Sanoin. Missä on? Ah, tuolla on ollut. Westi summalta varmaan. Joo, suunta 200, mä en päälläkin vielä luo. Tulee... Hmm. Hyvä aimi. Pärähtää. Se on ihan tässä. Joo, niin. Mä vaan kimmaa tässä etuopäin. Move. Move back. Fall back. Se on tämän rakennuksen toisella puolella. Team fall back. Joo, on. No niin, ja kaksukutia ja kakkutia kiveä. Niin, niin, no niin, ei mitään. Mitä vittua? Se on loppuun samanta kertaa, mutta ei mitään. Haloust. No hemmetään oikeesti. Joo, se menee nostamaan sitä, nostaa sitä siinä. Joo, rippee. There is no fracture arms. Vieläkin nostaa, vieläkin nostaa. No niin, nyt se on kummatkin ylhäällä. Knokkaattu yks. Sä nokkasit sen, kuka nosti äsken. Toinen eikä on... ne molemmat on lopeet? Molemmat on lopeet. Itse pitäis melkein puskea. Oikealla puolen puhuin juurella. Tähtäilemään. Kyllä. No ei. Tervepet vaihtelee koko ajan. Täällä on yks tota knokaattuna tuolla. Selän takana on. Ahaa, selän takana. Uff! Mitä? Hän on auto. No niin, nyt me kuolemme. Moi kerroksi. Näin peli alue ja 29 jäljellä ja... Droppiin mennään. Kyllä, no. tää on. Joo. Kohta paukku. Otsa nimittäin paukku. Juoksen vaan pois. Just tää on se taktiikka. Vaihtaa tuot viin tiimille. Proost. Pidu. Nähdään. Mouse 2. Oi vittu väkärinys kopee. Vuoden päällys. Vuoden päällys. Kaksi tyyppiä. AVM. Tässä on tyyppi. Mun vieressä juoksee alas. Juoksee alas. Ampuu, nyt tulee. Mä sanoin, että mä kuollun. Täällä on tyyppi. Mut periaatteessa se on sitten niinku... Come on. Tähän meni putkeen. Tulee finish. Mutta ei. Nyt on meillä tyyppi.
Kotia siitä. Nyt täällä on ehkä mukavampi pelata. Uskon, että tää täytyy jotain tähän tänne. Tää on tää uusi kartta. Joo. No, suuri muutti. No tuli jo, meidän brokkana ei ole laskettu päin. Vitto. Se on muuttu. Kuunnetta niitä sitten on niinkö tää peliä kuuluu. No niin. Hyvä pelistää. Aina vai! Mä sanon, kuuleesi. Alkoiko hävettää? Enemmänkin vituutta. Spekla. Oliks se... Miten ne muut? Oliko se tän huoneen palas? Tää pukki pelaaja. Mä en ehtinyt edes muuta. Mä just menin jo sanoa, että saas niinku ehkä tän huoneen palas pukki pelaaja. Siitä se nähtiin. Heitä se nappi! Tää biisi soi niin, ei mitään. I will survive. Legendahan kulkee aina, että ylä- tai ala-asteella syötiin itsensä känniä aina, kun oltiin jossain laivareissuun. Syötiin niin tätä filmät, eli kerkakkeen vai mitä ne on. Niitä saa kyllä syödä. Teoriassa vaikka sä söisit koko pussillisen verran liköreä niin koko ajan, niin siinä on niin vähän sitä, että ei ole aiheuttanut mitään. Sehän on ihan täysin legenda. Ei oo. Kunnon remiiksi. Oh. Tää kuulostaa oikein ihan hyvältä. Sä oot liikkuvaa. Te piimenet raadeta mun yli. Noniin. Mitä vittu tuo? Mitä vittu tuo? Nyt takia kolmea jää nenänsä, haloo. Kuulisipa askeleet, mutta kun ei vielä soi vähän hyvää musiikki. Ei se haittaa. Joka release on aina se yksi illan DJ, joka selaa niit biisee. Se soittaa jokaisesta aina se puoli minuuttia vaihtaa. Sehän on DJ:n työtä. Mä huomitan, että tekee. Yleensä ne soittaa vähän enemmän kuin se puoli minuuttia. Pitää jossain vaiheessa vaihtaa. Se on vaan droppi ja sitten vaihtuu. Niin. Sitten on droppin päälle. Joka 10 sekunnin päälle ei vaan biisi. Aina tulee se droppi, niin voi vittu. Ei mitään pääse kuuntelemaan koko biisi. Soitan tätä hardbassa ja tulee heti siinä alussa. Onks tosi majaava? Tuo on aika aggressiivinen. Seittää niin. Kyllä. Kyllä. Vähän sanoi. Missä täällä on rahireikä? Siellä. Tuossa. Ihan vahinko. Baari. Ei kun tarkoitus. Sä näin sun syystä. Kato! Kato! Yköisellä! Kato. Se oli oikein. Mä sanoin, että se on yleensä. Holy one. Tuli. Se hyppää siellä, se tapas vain vasenta. Siinä on hyppi, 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 pallo, hyppi, hyppi, hyppi. Nyt menee. Oh, pidän tässä sitä loppupäivä. Ei. Nice. Siinä. Kahdella. Olis. Neljällä siis. Mene. Holy my. Hyvä viestistä. Editoi tuohon päin. Hollin vaan. Hollin vaan. Ei enää, eikö se ole leiju. Häkkerit